herrat, tiedättekö te, missä mä tää on rööperi? Rööperi? Mm. Joo. Käänny takaspäin, sit ota seuraava vase ja jatka suoraan eteenpäin. Sit kun sut on pari kertaa käännetty, niin sit sä oot perillä. Siis mitä? Mä ajattelin, että otetaan markkinat haltuun koko rööperissä. Ryöstö! Miten sä vaan sekaantunut minkään laittamaan? En tietenkään. Sininen on taivas, siniset on silmänsä se. Valkoiset on pilvet, lampaat nuo taivaan siniseen. Musta rööperi on vähän liian ahdas paikka meille kahdelle. Voitais yhdessä sopia, että kumpi lähtee. Business on business. Kyllä.